Joo, oikein hyvää päivää taas kaikille. Tämä video on jatko-osa edelliseen videoon. Eli mehän aikaisemmin kaivettiin tuo paineviemäri tuohon valmiiksi. Ja nyt oli semmonen tilanne, että piti alkaa kuoria tuo asfaltti tuosta pois. Ja tähän kohtaan tulee sitten tuo jätevesipumppaamo. Tuosta pitäisi päästä 4,5 metriä alaspäin, että saa pumppaamo asennettua. Pitääpä sanoa tää heti video alkuun, että jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin muista laittaa tämä minun kanava tilaukseen. Tuossa tuo kuorma-auto toi mursketta tuohon toiselle koneelle. Ne minä sitten laittoin palluukuorman jäteasfalttia kyyti. Niin eipähän tarvitse tyhjänä ajella. Tuosta kohtaa löytyi oikein tuommoista nykyaikaista kivimursketta. Kalliomursketta tuo taisi olla. Sitten siitä löytyi tuommoista eristettä. Tämä on yleensä semmonen merkki, että eristeeltä löytyy semmosia erinäköisiä tekniikkaputkia tai jotakin johtoja. Ja niinhän sieltä löytyy. Tuolta löytyy tommosia vanhoja käyttövesi- ja lämpöjohtoputkia. Sitten sieltä löytyy tommonen pyöriä betoninen lämpökanaali. Elikkä se on tommosta osista, betoniosista tehty tommonen betoniputki. Ja siellä sisällä meni samanlain lämpö- ja käyttövesiputkia. Elikkä nuo betoniputken sisällä olevat johot, niin ne on alkuperäisiä, ja sitten mitkä on nuo muoviputket tuossa eristeen alla oli, niin ne on niinku kertaalleen uusittuja. Tuossa vaiheessa niistä ei ollut tietoa, että onko ne käytössä vai ei. Tuolta löytyi tommonen 110 viemäri.
Tuossa meidän valavojan kanssa käytiin tota asiaa läpi ja todettiin, että ne on tommosia vanhoja käytöstä poistuneita putkia, niin he saatiin poistaa tuosta meidän tieltä. Samoin nämä muoviputket, niin nämä oli myös jo käytöstä poistuneita, niin nuokin saatiin katkaista pois. Ja tuo helpotti meidän työtä kovasti, että saatiin nuo purkaa pois tieltä. Joo, sieltä löytyy muutamia sähkökaapeleita. Mutta tällä kertaa nuo sähkökaapelit pysyy eheänä. Ja tuolta löytyi jätevesiviemäri. Tuossa kohtaa alkoi olleen tuo liipperi puomin pituus aika rajoilla. Mutta kyllä tuo sai tehtyä, kun järkevästi vähän mietti aina, että miten kannatti tehdä. Tai en minä nyt tiedä, toimiiko sitä aina niin kaikkein järkevimmin. Mutta ainakin nyt yritettä. Joo, tuossa tosiaan niin menee niitä vanaohjaa käyttövesi- ja lämpöjohtoputkia. Se on silloin johonkin aikaan niin tehty tommosia betonikanaleita. Joo, tuohon piti tehdä tommonen viemärimuutos, että saatiin kaivattua pumppaamon paikka valmiiksi. Elikkä tuohon neliönmuotoiselle alueelle, niin siihen tulee tuo pumppaamo.
Ja tämä on käytöstä poistuva kaivo tuo. Se on vanha sakokaivo. Ja sieltä löytyi yksi viemäriputki. Tällä kertaa tuo oli sadevesiviemäriputki. Ja sittenhän löytyi myös vesijohto. Joku vanha vesijohto. Joo, tuo on vanha sakokaivo. Niin, tuo jää nyt pois käytöstä. Siitä purettiin nuo ylimmät kerrokset ja sitten se myöhemmin täytetään sitten kokonaan. Ja tuosta kohtaa tulee vielä niinku yksi viemäri tuosta oikeanpuoleisesta rakennuksesta. Se viemäriputki näkyy tuolla alhaalla. Tuossa kohtaa oli taas tuo ponttikauha hyvä apuväline. Sai nuo putkealuset tuosta puhtaaksi. Sittenhän sinne tehtiin tietenkin tommonen murskeariina. Sittenhän se tietenkin tiivistettiin tuolla paarijakkaralla. Ja sitten kun kaikki esivalmistelutyöt oli tehty, niin sitten kaivettiin tuo pumppaamon kuoppa valmiiksi. Että 4,5 metriä mentiin tuosta asfaltin pinnasta mitattuna. Tää alkoi olleen liipperille semmonen aika lailla maksimi. Tuo betonilaatta
tehtiin tuolla työmaalla. Eli siihen tehtiin muotti ja raudoitus tehtiin sinne pohjalle ja sitten betoniauto toi siihen vähän betonia. Ja sitten siellä laitettiin tommoset nostolenkit tuonne nurkkiin. Sitten tuo pumppamo sidotaan noista samoista nostolenkeistä kiinni tuohon laattaan. Sehän sitten pitää tuon pumppamon paikallaan. Eli jos olisi kovin märät maat, niin siinähän on riski, että se nousee tuo pumppaamo niinkö ongen kohoa tuolta pintaa. Niin se sijotaan tuonne betonilaattaan kiinni. Joo, nytpä se pumppaamo on sijoittu tuonne betonilaattaan, niin sai alkaa peitteleen umpeen. Joo, tämä on se paineviemäriputki. Joo, tässä kohtaa on tuo sähköhitsaus meneillään. Eli tuossa oli pari tuommoista sähköhitsattavaa muhvia. Joo, pumppaamo on sillä paikallaan ja esitäyttö on tehty. Sitten tuo paineputki on kytketty tonne. Ja tuosta lähtee jätevesiviemäri tonne sinne kaupungin verkostoon. Nämä kaksi kaivoa, eli tämä kaivo ja tuo kaivo, niin nämä on ollut tähän asti semmosia sekakaivoja, eli siihen on mennyt osittain sadevettä ja osittain jätevesivettä, paskavettä. Ja ne kaikki veet on mennyt tämän kaivon kautta. Elikkä tämä on semmonen sekakaivo. Ja täällä on ollut sekaviemäröinti. Elikkä sajevet ja likavet on mennyt kaikki samaan osoitteessa. Ja tuossa on vanha sakokaivo. Tuolla näkyy tuolla näkyy yksi vanha viemäri myös. Elikkä nyt otetaan nuo kaikki viemärit, mitkä
missä on likavettä eli paskavettä, niin ne ohjataan tuonne pumppaamoon. Eli tuolla on tuo putken nokka. Niin kaikki nuo viemäriveet johdetaan sinne. Ja sitten nuo kaikki sajeveet menee jatkossa niin tämän kaivon kautta. Ja se lähtee sitten ne kaupungin verkostoon. Ehkä oli vähän sekavasti selitetty, mutta semmonen on tilanne. Ihan komiaa keliä alkaa olemaan. Tää nyt on teepaita keli. Joo, nyt oli semmonen tilanne, että saatiin alkaa katkaisen nuo vanhat viemäriputket tuolta pois ja ylimääräiset kaivot pois. Meillä oli viemärin käyttökatkos tuossa käytännössä koko päivä. Tehtiin nuo viemärimuutostyöt tuossa. Käännettiin nuo kaikki viemäriputket tuonne jätevesipumppaamoon ja tehtiin ne muutostyöt. Kyllä se tahtoo olla sillä, että vaikka on tiedotettu, että ei saa käyttää vettä ja ei saa laskea vettä viemäriin ja ei saa käydä vessassa, niin kyllä sillä aina tahtoo olla, että se joku sillä käy kuitenkin ja siihen pitää vähän varautua, että siihen, että jos siihen tulee vettä, niin se ei oo heti sillä jalakoihin. Tuossakin oli onneksi hyvin hiekkainen tuo maa, niin se immeytyi aika hyvin tuonne maahan. On se muuten aika lujaa. On. No peitelläänpä tuosta, niin pitää sitten viritellä noin roikaa. Alkaa olleen tässä vaiheessa kytkennät jo aivan hyvällä Niin on. mallilla. Elikkä nämä on kaikki jätevesiviemäriputkia, jotka menee tuonne pumppaamoon. Tuolta suunnalta tulee vielä yksi. Kunhan se saadaan tuo poikki tuo putki. Tämä harmaa 110 putki on myös jätevesiviemäriputki. Ja tämä putki on sadevesiputki. Ja se jatkaa tuonne vanhaan linjaan.
Eli tuo jatkossa tuo linja on pelkästään sadevesikäyttö. Joo, siinä on pumppu. Toinen pumppu meni jo tonne kaivoon, eli tonne pumppaamoon. Eli se on kaksi tuommoista pumppua. Sitten ne vuorottelee, että ne ei palaa kumpikaan loppuun. Onpa pitkä. Joo, kiitoksia oikein paljon kun katsoit tämän videon näinkin pitkälle. Muista painaa tuosta peukalonappia ylöspäin, jos oli sun mielestä hyvä video. Ja saa sitä kirjoittaa myös kommenttia. Ja jos et ole vielä tilannut tätä mun kanavaa, niin muistahan laittaa kanavaa tilaukseen. Mutta kiitoksia, niin palataanpa ensi kerralla asiaan.